Sapanen ja Metusalon paikalla. Velkästin playoff extra osa 2. Niiralassa nähtiin lomarengaskierroksen ensimmäinen ottelu, kun Kalpa kukisti Vaasan Sportin 4-1. Ihan pikaiset mietteet siitä, mitä tänä iltana nähtiin. Metusalem, go! Moi vaan kaikille. Ensinnäkin pahoittelen heti meidän molempien puolesta, että sen verran tuli tuossa noita loppuhetken maaleja tuuleteltua, että äänet ovat vähän tällaiset säräjävät tänä iltana, mutta jos lähdetään sitä peliä katsomaan, niin kyllähän se oli tuommoinen ottelu oikeastaan, kun sopii olettaakin, että erittäin kovaa kamppailua, playoff-kiekkoa alusta lähtien. Kalpalla mielestäni ihan hyvä otteluun tulo, mutta ei kuitenkaan sitten maalipaikkoihin päästy. Ei niitä kyllä juuri vastustajallakaan ollut. Sitten jossain määrin ehkä Sport pääsi peliin mukaan vähitellen siinä ja toinen erä oli jo sitten hieman avonaisempaa peliä. Kuitenkin niin tuommoisessa ottelussa niin usein se sitten käy niin, että joku tuollainen yksittäinen virhe siellä nousee ratkaisevaan asemaan, niin kuin tässä kävi kuopajoulaispuolustaja Suhoselle punaisessa paidassa nykyään pelailee, niin häneltä kyllä vietiin sitten halvalla kiekko siinä 3,5 minuuttia ennen loppua. Mutta ei mitään Kalpalta pois, että mielestäni hyvinkin kypsä esitys ja kärsivällisyyttä oli Kalpalla mukana 60 minuuttia, että Sport pääsi sinne johtoon toisessa erässä, mutta kuitti tuli sitten nopeasti. Ja ehkä tuo 4-1 nyt ei sitten loppunumeroina ihan vastaa ottelutapahtumia, että se oli kyllä hyvinkin tasainen peli, mutta kyllä tämä meille kelpaa, eikö vaan? Kyllä vaan, tilastoja kun katsoo, niin tosiaan aika tasaväkistä, että laukaukset vei Kalpa 44-39. Kiekohallinta oli Sportilla niukasti 51% ja Kalpalla 49. Ylivoimalla peliä ei tänään ratkaistu, joka oli itselleni kyllä pieni yllätys oikeastaan. Kummankin joukkueen ylivoima oli kyllä sanalla sanoen kehno. Sanotaan, että Sport oli kyllä niin inhottava vastustaja kuin sopii odottaakin ja veivät muun muassa aloitukset 31-23. Niissäkin Kalpa on pitkin kautta niin ollut vahva, mutta ei tänään. Mutta sanotaanko nyt, että vaikka Kalpa joutui sillä omalla alueella painimaan pitkiä pätkiä ja tuntui, että sitä keskialueen sumppua vaikea ohittaa, niin näinkin kliseistä sanontaa käyttöön, niin Kalpa löysi keinot voittaa ottelun. Ja tietyllä tavalla se runkosarjan viimeinen peli IFK:ta vastaan niin oli aika hyvä kenraaliharjoitus näihin pudotuspeleihin. Mutta tänään oli sitten jo niin kuin huomattavasti vaikeampaa. Ehkä vastus oli tietenkin vähän erilainen, että IFK:ta vastaan me ei tänään pelattu. Mutta että jotenkin tämä joukkue kyllä näytti, että se on niin kuin kasvanut tässä kauden aikana ja kevään mittaan, että ikään kuin semmoinen toleranssi sellaisille vastoinkäymisille on kasvanut, että se jänne ei tietyllä tavalla katkee siihen, jos tulee vaikka huono erää tai. Ja sitten se pitää sanoa, että kuten tuo Risto Duffakin sanoi pressissä, että hän oli yllättynyt, että Sport ei ollut se joukkue, joka kolmessa erässä parantaa, niin Kalpa näytti kyllä hienoa sisukkuutta siinä kolmannessa erässä, että se olisi kyllä voinut aika helpostikin kääntyä sinne, mutta yllättäen sitten Sportti oli jotenkin siinä kolmannessa erässä hermona ja ikään kuin heillä alkoi sitten kädet täristä ja jalka vipaattaa siinä ja ikään kuin Kalpa oli sitten se vähän kuin kylmäpäisempi joukkue. No joo, ehkä jos katsotaan tätä pitemmän pätkän ottelusumaa, mikä tuossa Kalpalla oli runkosarjan loppupuolella, niin illasta toiseen, kun pelataan näitä niin kuin yhden maalin pelejä käytännössä. Siinä valtaosa oli sellaisia, niin kyllähän se kasvattaa siihen
niin kuin playoff-maailmaa aika lailla, että siellä on pienestä kiinni voiton ja tappion välinen ero on hiuksen hieno, että siellä tuli muutamia hienoja voittoja ja sitten yhtä lailla muutamia hyvinkin katkeria tappioita tuossa runkosarjan viimeisen kuukauden aikana, niin tällaiset yhteiset kokemukset kyllä selvästi ovat vienneet tätä juttua eteenpäin ja kasvattaneet joukkuetta. Ja sitten tietysti jos katsotaan tämän illan matsia, niin se työmäärä, että mikä vaadittiin nyt sitten esimerkiksi sellaiseen ykkösluokan maalipaikkaan pääsemiseen, niin kyllä se tälleen maalikon silmi, niin se vaikuttaa aika paljon suuremmalta kuin jos vertaa, että minkälainen työmäärä esimerkiksi syys-lokakuussa vaadittiin maalipaikoille pääsemiseen. Että kyllä nämä joukkueet on niin hyvin hitsaantuneet ja hiottu yhteen niin siellä Vaasan suunnalla kuin meillä täällä Kuopiossakin, että kyllä se on hyvin niin kuin tuollaista taktista lätkää. Mm. Sitten tietysti illan jobin posti on se, että Hugo Galle siinä ensimmäisessä erässä loukkaantui siellä kulmatilanteessa, että ei sitten nähty miestä kentällä, ja hän olisi kyllä erittäin tärkeä tekijä näissä pudotuspeleissä, että jotenkin sopisi juuri tähän pudotuspelien maailmaan kyllä, mutta ehkäpä sieltä sitten Ville Ruotsalaista nostellaan ensi ottelussa mukaan, jos Gallet ei pysty pelaamaan. Meillä ei nyt ole sen parempaa tietoa, että mikä Huukon tilanne on, mutta todella harmillinen menetys kyllä tässä vaiheessa. Joo, ja ei seuraa enää sitä tietenkään tiedottele, että miten vakava on loukkaantuminen ja näin. Mutta ehkä muutama nosto tuosta pelistä, niin siellä Sportti iski aika kovaa tänään lappalaiseen, paineesti kovaa, usein kahdella tultiin sinne kimppuun ja kalvon päätyyn, ja kuten tiedetään, lappalaisen kausihan ei ole ollut mitään paraatimarssia eikä pistetehtailua, niin mun mielestä kuitenkin lappalainen selvisi aika kohtuullisesti siitä rumputulaista ja paineistuksesta, että siinä oli Duffan porukassa niin katsottu, että tämä miestä kannattaa nyt niin paineistaa ja ahdistaa, niin ihan ok selvisi Lasse tänään siitä, ja se oli tietysti aika isossa osassa, että miten se saadaan se, kun sieltä tulee kaksi kotkapaitaa kimppuun sinne omaan päätyyn, niin miten sä saat pelattua sen kiekon siitä sille pakkiparille ja sitten kohti keskialuetta ja vähän niin kuin se selvemmille vesille, että tämä tilanne niin kuin nähtiin tässä pelissä aika monta kertaa, että ihan ok. Kyllä. Selvis lappalainen tuosta Gallatista, nyt tietysti pitää sanoa, että tämähän on sellainen mies, jolle loukkaantumista ei olisi toivonut, että on erittäin hyödyllinen mies keväällä ja pelasi mun mielestä aika hyvän runkosarjan lopun, että paranti siinä varmaa peliä, hyvää peliä, että onhan siellä nyt ruotsalaista, itse asiassa mä kyllä vähän ihmettelin tuossa, että miksi ylipäätään pistettiin se Salmela tänään, että olisi pistänyt ruotsalaisen, mutta ihan perusteltu ratkaisu ehkä tämäkin. No kyllä, Salmela tietysti kokenut pelaaja, yli 30 kaveri ja parantanut aika hyvin tässä kauden edessä. On nyt tuossa saanut vastuuta ja vähän onnistumisiakin, että tietysti pikkusen välillä kauhulla, anteeksi kun sanoin, niin kauhulla sitä seuraa, että muutaman kerran tuossa runkosarjan loppupuolellakin, kun vastustaja sai oikein kovan myllyn päälle, niin kyllä siellä usein se Saku Salmela oli kentällä, mutta nyt sitten tietysti, kun jos Kalle tuosta ja kun tänään oli poissa, niin sitten Salmelakin pelasi aika miehekkäät minuutit, 18,5 minuuttia, ja samaten sitten lappalaisen rooli tietysti kasvaa ja muidenkin puolustajien, kun ei pystytä pelaamaan kuin kuudella pakilla. Salmela on tietysti sitten hyvin monikäyttöinen pelaaja, koska hän pystyy myös hyökkäinä pelaamaan tuolla. Että ja kyllähän hän nyt varmaan tietää, miten sitä kiekkoa tulisi pelata, että on kuitenkin sen verran tätä liikaa nähnyt ja kilometriä takana. Mm. Ja nyt tällaisessa pelissä, mitä tänäänkin nähtiin, niin tietysti tällaisten kuin Sami Tavernieri,
rooli oli aika arvokas, että hän oli loukkaantuneena pitkään, palasi nyt sitten aika olailla oikealla hetkellä, että häntä kyllä tarvittiin ja hänellä oli kyllä tänään niin kuin sielupelissä. No kyllä, ja sitten oikeastaan en nyt löydä tuolta kyllä ketään epäonnistujia, että tietysti niin aloituksia ei nyt sitten joku Rissanen oikein saanut tänä iltana kaivettua, mutta hyvin pelasi joukkueelle kyllä ja varsinkin eka erässä oli vaarallinen ja sitten Kiiskinen on kokenut kehäkettu, että varmasti tärkeä johtaja näissä pudotuspeleissä. Okani pelasi aika pienet minuutit, mutta kuitenkin aktiivinen ja hänellä on kuitenkin se maalipotentiaali siellä olemassa, että sanoisin, että koko joukkue onnistui kyllä aika hyvin tänä iltana tuossa. Ja tietysti sitten on mukava, että tällaiset kaverit kuin Aleksi Elorinen saavat myös näitä onnistumisia tärkeillä hetkillä. Hänenkään roolinsa nyt ei ole välttämättä olla se kiekollinen liideri siellä, mutta teki kyllä huipputärkeän tasoitusmaalin, olkoonkin, että sanoisin, että vähän maalivahdin piikkiin se vastustajalla meni, mutta eihän se, että meitä haittaa, vaikka menisi useampikin maali vastustajan piikkiin, kunhan, tai maalivahdin piikkiin, kunhan niitä vaan sitten tulee, ja tuo oli kyllä todella tärkeä maali, että Sport ei pitkään saanut sinne johtoasemassa pelata. Ja Matias Kantre oli sieltä selvästi nyt niin kuin merkattu, että tämä mies pitää pimeenossa, ja aika hyvin Sport siinä onnistukin 0-0, mutta sitten Benjamin Korhonen 1-1. Ja jotenkin mulla oli sellainen kutina, että jos tässä keväällä niin kuin joku pelaaja nousee esiin, että minkälainen pelityyli on Benjamin Korhosella ja miten hän on niin kuin viime vuosina nostanut tasoa ja löytänyt se oma identiteettinsä pelaajana, niin tämä nyt ei ollut oikeastaan itselleen minkäänlainen yllätys, että Benjamin Korhonen esimerkiksi tänään niin kuin onnistuu. No kyllä, ja sitten tietysti se oli komea se hänen 3-1 maali sieltä maalin takaa, että noitakin vielä takavuosina puhuttiin, että Tuurilla teki, mutta sehän nyt oli viimeisen päälle maalintekijän maali se, että ujutti, kun näki, että siellä on mahdollisuus maalivahdin selän kautta tai suojien kautta se pistää sieltä maalin takaa kiekko häkkiin, niin sen Korhonen kyllä erinomaisesti siinä teki, että käytti tilaisuuden hyväksi. Ne oli hyvä ketju tänään kyllä tuo Korhonen, Räsänen, Kiiskinen. Että kyllähän se, vaikka tänään ei Tuomas Kiiskinen pisteitä tehnyt, niin hänellä oli kyllä siellä niin kuin kaikki pelissä, että antoi kyllä paljon joukkueelle, taisteli monta semmoista kiekkoa esimerkiksi sieltä niin kuin keskialueelta tai omalta siniviivalta keskialueelle ja väljemmille vesille, mistä on saattanut tulla vaarallinen tilanne. Hänen arvonsa joukkueelle kokeneena pelaajana ja sellaisena tietynlaisena aika, no ehkä hän osaa niin kuin optimoida sen, että mistä välistä se luikataan se kiekko, ja hän osaa niin kuin olla siellä oikein päin niissä tilanteissa. No, että paremmin en osaa tätä kuvailla, mutta kyllä hänellä on arvoa Kiiskisellä siis keväällä selvästi. Että no, hän on kyllä kokenut Ruotsin liigan mestari ja pelannut näitä pudotuspelejä 15 vuotta tuossa käytännössä ja tuntee läpikotaisin sen playoff-maailman ja tietää omat kyvyt ja ehkä omat rajoitteetkin näillä ikävuosilla. Niin tavallaan tuollainen hahmo, joka tuo siihen nuorten pelaajien keskelle sellaista rauhallisuutta, että pojat, meillä ei ole tässä mitään hätää, että nyt me vaan tästä hoidetaan nämä hommat ja jos vastustaja paineistaa, niin hän kyllä osaa sitten kaikki tämmöiset sijoittumiset ja luistelulinjat ja muut, että on kokenut pelaaja ja fiksu kaveri, että kyllä arvokas näissä peleissä, vaikkei nyt ehkä siellä niin kuin lähtökohtaisesti mikään ykköspiste nikkari enää sitten olekaan, mutta toivotaan, että saa nyt tasapainoisen kevään tässä ja pysyy kunnossa. Sitten tietysti ei voi olla väheksymättä sitä, että mitä Aleksi Elorinen teki tänään, että mun mielestä pelasi erinomaisen ottelun. Nosti niin kuin juuri oikealla hetkellä
taso. On tietysti hänellä ollut aika nousujohtainen tämä loppukausi muutenkin, että se ei sinänsä ollut yllätys, mutta että tänään maali ja just sitä fiksua, kypsää, kokeneen ammattimiehen pelaamista, mitä tällainen joukkue tarvii. Että kyllä sillä varmaan kopissa ja omalla esimerkillä johtamisessa ja joka tilanteessa, niin kyllä tällainen mies nousee niin kuin hänen arvonsa ikään kuin kertautuu tässä keväällä ja Kalpa. Tämä on varmaan tiedosti silloin, kun kaupat teki ja Elorinteen Kuopio hommasi, että joukkueen kemian kannalta erittäin tärkeä pelaaja, ei voi olla väheksymättä hänen arvonsa näillä hetkillä. Kyllä vaan. Ja sitten kyllä mä näkisin, että Anton Carlson on myös sellainen pelaaja, joka erittäin tärkeä kunnossa ollessaan tuossa, että sellainen taistelija ja pelaa joukkueelle ja pelaa uhrautuvaisesti. Niin oikein hyvä esitys tänäkin iltana, että siellä sitten tosiaan Teemu Suhoselle sattui se virhe Sport-puolustuksesta, josta sitten Oliver Kapanen pääsi lopulta iskemään sen voittomaalin, niin siellä kyllä pikkusen välillä Sport-puolustuksessa sattuu tällaisia kiekollisia hasseja, että vaikka he puolustavat niin kuin rakenteellisesti erittäin tarkasti ja sitten on vaikea päästä sinne paikoille, niin ei he kiekollisina välttämättä nyt Atro Leppäsen ja Teemu Suhosen parempien hetkien lisäksi ole mitään ihan Bobby Orreja, että välillä vähän lipsahtelee ja kyllä Kalpan pitää niihin sunnuntainenkin sitten Vaasan pienessä kaukalossa päästä kiinni. No mennäänpäs sitten jo vähän tuohon sunnuntai-peliin. Sillähän ilmeisesti lauantaina Vaasassa joku ruotsalainen stand-up-koomikko varannut koko halli itselleen, sen takia peli onkin sunnuntaina, niin sitten pelataan sunnuntaina. Se on oikeastaan, no, voisiko nyt sanoa, että se on hyväksi Kalpalle vai? No, ehkä se olisi ollut parempi huomenna pelata tavallaan noin niin kuin Kalpan kannalta, että tässä Sport on jo yhden pitkän matkan tehnyt ja Kalpa tekee vasta nyt se ensimmäisen pitkän matkan, että sellaista niin kuin tietynlaista matkustusetua olisi ehkä voitu saada. Ja sitten, jos nyt mennään vähän asioiden edelle, niin siellä jos Kalpan seuraava vastus, mikäli tästä nyt mennään jatkoon, niin on Ilves, niin tuossa olisi ollut mahdollisuus nyt sitten muutamaan välipäivään, jos olisi huomenna onnistuttu jo lyömään sarja poikki. Tämä on hyvä huomio. Mutta me mennään nyt sitten sunnuntaina sinne Vaasan Hornan kattilaan, vai miksi helvetiksi sitä paikalliset siellä kutsuu. Että Sähköareena. No kyllä, oikeinkin vaan halli on muuta, että jos ette ole vielä käyneet, niin haluatte nähdä sellaisen uudistetun todellisen jääkiekkohalli, joka on tehty jääkiekon ehdoilla, niin tässä on sellainen, että on kyllä todella mukava paikka katsoa jääkiekkoa ja varmaan melkoinen näytelmä kyllä sunnuntaina luvassa. No joo, jos tähdetään nyt vähän sitten jo suunnataan katseet tuohon sunnuntaihin, niin taas tuo Sami Tervonen sanoa tuossa toissapäiväisessä tai eilisessä haastattelussa, että siellä ei välttämättä, niin kuin, sitä pitää vähän potkia niitä veneen lautoja, että missä se on se heikko paikka. Ja ehkä tuossa niin kuin sitten, että siellä alkaa se sportpakkien kiekollinen peli sitten kyykkäämään, niin se kertoo ehkä vähän siitä, että se Duffan puolustusvoittona ja hehän niin kuin laittaa sen trapin siihen keskialueelle. Toki siellä on sitten se karvausvaihe, että siellä tullaan kovaa ahistamaan Kalpaa sinne Kalpan päätyyn. Mutta että se on inhottava pelityyli, jota vastaan pitää pelata, mutta että sekin on aika kuluttavaa, että ei se nyt itsestään tapahdu eikä nappia painamalla, että sillä on tavallaan hintansa sitten, että sitä saadaan pidettyä yllä. Että se vaatii keskittymistä, se vaatii niin kuin oikea-aikaisuutta, se vaatii kaikilta sitoutumista, että se, että sieltä Sportin pakit alkoi kolmannessa erässä antamaan niitä ihme taikka sekoilemaan siellä ja Kalpa sai ne tilanteet, niin se kertoo just siitä, että Kalpa jakso kärsivästi potkia niitä veneen lautoja, että missä on sitten se laholauta ja
sieltä rysäytetään sisään. Näin se menee usein pudotuspeleissä, että tavallaan kellä se jänne kestää, niin se on sitten vahvoilla tämmöisissä tilanteissa, kun kuitenkin joukkueet on lähtökohtaisesti kuitenkin aika tasavahvat noin niin kuin, taitotasoltaan. Kalpalla nyt ehkä hienokseltaan etu ainakin omissa papereissa, että meillä on Mäenpäätä ja Rissasta ja Kantneria ehkä, että en ole ihan varma, onko vastapuolella sitten tämän tason seppiä siinä aivan, mutta tosiaan niin erittäin kova haaste Kalpaa siellä odottaa, ja Kalpa aika heikosti on perinteisesti siellä Kuparisaaressa nyt viimeiset 10 vuotta esiintynyt, että ei ole paljon niitä voittoja sieltä kaavittu, ja tänäkin vuonna pari aika lailla heikonlaista esitystä Kalpalla sieltä, mutta nyt on kuitenkin sitten se, että ei niitä tässä vaiheessa muistella, että nyt on vaan se sunnuntai ja uusi tarina lähtee sieltä 0-0 ja haaste on kovaa, mutta kyllä minä aika vahvasti luotan tällä hetkellä tuohon meidän joukkueeseen, että se on kyllä valmis tähän haasteeseen. Niin, nyt on hyvä hetki muuttaa historiaa, että jos nyt miettii, minkälainen se peli tulee olemaan, niin tietysti on niinku mielenkiintoista, että siis tuossahan nyt tämän päivän pelissähän oli niinku eka erä oli vähän semmoista niinku kattelemista, että siinä oli vähän niinku molemmat joukkueet sukkasillaan kaverin bileissä. Ja sitten oikeastaan vasta sitten Sportin maalista se avautui se homma, että sitten Kalpa sai sen nopeasti sen tasoituksen siitä, ja sitten se vähän niinku siihen tuli semmoinen jonkunlainen niinku munat siihen hommaan. Ja kyllä mä sanoisin, että se Vaasan peli, niin se saattaa olla aika samanlainen. Että siellä varmaan niinku Sport tuli Kuopiossa aika kovaa päälle. Miksi he ei tulisi myös Vaasassa kovaa päälle. Mutta Kalman pitää löytää vaan niinku lääkkeet siihen. En mä usko tässä vaiheessa niinku tavallaan sitä pelisysteemiä, niin ei ihmettelisin, jos Duffa niinku mitä radikaaleja muutoksia siihen tekee. Että he tietysti niinku yrittää tehdä samaa, mutta vähemmillä virheillä. Ehkä odotan pikkusen kiekollisempaa peliä vielä ja vähän hyökkäysorientoituneempaa peliä nimenomaan Sportilta heidän kotipelissään, että he tulevat vähän vielä enemmän päälle. Nyt sitten jos tuosta Kalpan pelaamisesta jotakin muutosta esimerkiksi alkukauteen ja runkosarja olisi etsittävissä, niin yksi ehkä se, että pikkusen ehkä helpommalla luovutaan siitä kiekosta tai heitetään lättyä keskialueelle, että ei pyritä ihan niin tiukasti siihen kiekohallintaan kuin joskus ammoisina aikoina. Et muutama sellainen vähän erikoinen kiekko sieltä Kalpan puolustuksesta mielestäni tänä iltana heitettiin, et en tiedä oliko ne sitten vahinkoja vai mitään, mutta enemmän sitä lättyä nyt sitten viskottiin ehkä keskialueelle kuin ainakaan alkukaudesta tuossa. Niin, no Tervonenhan sanoi tuossa, että ikään kuin pitää niinku välillä vaan niinku uskaltaa pelata yksinkertaisemmin, että toimittaa se kiekko vaan niinku laiteen kautta pois, jos se vaatii sitä se pelitapahtuma. Että niinku, vaikka kuinka Kalpa identiteetti on se kiekon kanssa toimiminen, ja tietysti mitä nyt vanha sanonta on, että peliväline on vallan väline, mutta kerta kaikkiaan niin kuin nykyään peli on niin nopeata ja Kalpalla ei kuitenkaan ihan semmoisia niin kuin taitopuolustajia, jotka pystyy kikkailemaan sieltä niin kuin ihan mahdottomistakin paikoista itsensä pois, niin välillä vaan kerta kaikkiaan pitää niin kuin dumpata se kiekko sinne päätyy. Että se on aina parempi se pitkä kiekko kuin maali omaan päähän, tai että se jää pyörimään siihen omaan maaliin eteen ja tällä tavalla näin. Et mä oon sitä mieltä, että ehkä niin kuin olisi tänään Kalpa voinut vielä niin kuin jopa yksinkertaisemminkin sen kiekon kanssa toimet. Sieltä lähti niin kuin Westerlundi 4 miestä vastaan yksinään puskemaan välillä vastustajan päätyä. Mutta nämä on vähän näitä. Rohkea pitää olla toisaalta ja olla opportunisti, mutta sitten tietysti myös järkevä. Että ehkä tässä on hyvä syy siihen, että miksi mä en ole Kalpan päävalmentaja. Niin, no. Ehkä noissakin, että jos lähdetään niin kuin puskemaan, niin siinä saattaa olla joskus se, että
että esimerkiksi pelataan fiksusti niin kuin vaihto siinä pois, mutta siinä pitää tietysti sitten varmistaa, että siellä on joku varmistuskin sitten olemassa, ettei niin kuin tyhmän rohkeasti ajeta itseä ulos. Mutta kyllä tuossa tuli nyt sitten mieleen, ja tässä kun studion pöydällä on tuo Saperkian kirja, niin jos vertaa sitä takavuosikymmenten jääkiekkoon, missä mentiin katsomaan jotakin yksittäisiä yksilöitä, kun ne tekee kaikenlaisia hienoja temppuja, niin jos sitten vertaa siihen esimerkiksi tämän illan kiekkoon, mitä nähtiin, niin kyllähän se nyt on niin kuin viimeisen päälle joukkuepeliä nykyään, että siellä sitten että se pelaamisen rakenne niin kuin tuo sen kuvion siihen iltaan, että mitenkä se etenee, ja sitten käytännössä ne yksilötaidot, että hyvät yksilöt sieltä sitten nousee sen toimivan pelisysteemin niin kuin päälle ja ratkoo näitä pelejä. Sitten toki niin kuin maalivahdin rooli on sitten monesti se sankarin tai mikä se nyt oli sitten? Petturin viitan pitäjä, että tämmöinen tarkka matsi, jossa tehdään vähän maaleja, niin kyllä se yksikin helpohkosti mennyt maali, niin kyllä se on niin kuin todella kallis ja ratkaiseva usein, että jos maksimimaalimäärä pelissä on 5 ja pelataan sitten niin kuin, tuommoista tyyliä, että se on 2-2 se matsi, niin kyllä siinä se maalivahdin rooli on aika niin kova. Sitten jos katsotaan nyt sitä Vaasan peliä vielä, niin kyllähän se semmoinen asia, missä Kalpa tänään ikään kuin, jos nyt ei ottanut ihan rökäälle tappiota, niin oli alta vastaan, niin oli se keskialue, että se pitäisi niin kuin, tai mä en itse asiassa tiedä, että pitääkö siihen edes tähdätä ja tähtääkö Kalpa siihen keskialueen voittamiseen. Että musta vähän tuntuu, että Kalpa vähän niin kuin hyväksyi sen, että me ei tänään sitä keskialuetta saada niin kuin haltuun. Että siellä on ne 4 kotkaukkoa on siinä duffa-muodossa, ja se on vain niin kuin kerta kaikkiaan, niin se on todella vaikea, että jotain toisia joukkueita vastaan, niin Kalpahan saa sen, niin kuin sen keskialueen haltuun. Siellä nopeilla käännöillä saadaan niitä ylivoimahyökkäyksiä, mutta Sporttia vastaan ei mitään toivoakaan. No, sanotaanko, että itse ehkä näin, että nyt oli otettu jonkinlaista oppia siitä runkosarjan viimeistä Vaasa-kohtaamisesta tuolla Niirolan Montussa, että siinähän niin kuin Risto Duffa tuntui ainakin loppua kohti dominoiva ihan täysin, että Kalpa oli täysin niin kuin aseton just tämän asetelman kautta, että nyt siihen nyt oli kuitenkin haettu jonkinlaisia variaatioita, että miten sieltä hyökkäysalueelle päästään, mutta tiukkaa playoff-kiekkoa ja semmoista se oli tänään, että en nyt sitten lähtisi hirveästi sanomaan, että Kalpakaan niin kuin epäonnistui jossain merkittävästi, että ehkä siinä toisessa erässä niin pikkusen se peli ei ollut ehkä niin määrätietoista tai niin kuin selkeästi siinä vähän menetettiin niin, ehkä se ote siitä, mutta kyllä. Täytyy kyllä sanoa, kolmannessa erässä, todella hyvä kolmas erä, tosin siinä alussa kyllä vähän näytti siltä, että mitenköhän tämä kääntyy, mutta sitten kun Kalpa johti tuossa, tai itse asiassa sellaista tilannetta ei edes tullut, että olisi ollut niinku maalin ero ja Sportti olisi ottanut maalivahdin pois ja sitten 6-5 vastaan, he toki teki sen, mutta he taisi olla siinä vaiheessa jo 2 maalia takana. Ja 6-4 vastaan vielä. Niin. Mutta että se, miten Kalpa pelasi sen loppuun, niin se oli kyllä tällaisissa hetkissä näkyy kyllä se, että onko se joukkue niin kuin kehittynyt, onko se kypsä, onko se valmis voittamaan. Niin Tervonen sanoi tuossa toisen päivänä, että se S-peli, Jyppi-peli, niin hyvä, että se romahtaminen tapahtui niissä matseissa, että niistä pitää oppia. Nyt me tiedetään, mitä me tehdään toisin. Ja nyt mun mielestä se kyllä näkyy sitten, että Kalpa on sieltä, ei siinä ollut oikeastaan siinä lopussa niin oikeastaan mitään hätää. No ei, vaikka siinä, jos katsotte vielä maalikoosteja, niin siinähän oli sellainen tilanne, että Kalpa oikeastaan pelasi 3-6 vastaan, kun yksi pelaajista oli menettänyt mailansa, että kyllä oli aika mahtava kiekonriisto sitten siellä kulmassa, ja kun Jesper Mattila siellä tältä Sportin numerolta 37, kukas hän nyt sitten olikaan, riisti sen kiekon ja meni ja teki tyhjää maaliin, niin se oli kyllä todella,
todella niin kuin urosmehiläisen temppu, kuten sanotaan, mutta mikä se tilanne? Atro Leppänenhän se toki oli, että joo. Tämä 37. Että... Mikä se tilanne oli, kun Leikkasilta lähti levari ja sitten sillä paljalla kädellä heilutteli, että tuomari pistänyt Herran Jumala sen tämän peli poikki ja tuomari numero 19 vaan sillä kuikuili ja paljon. Vanha kun on Riku Brander. Niin, että no, kehtaako tässä nyt puhaltaa ja eihän sitten, no sitten se kiekko, kun se nyt ammuttiin torjunnasta katsomaan tai muuta, mutta miten sä näet sen tilanne, eikö se säännöt sanoa, että pitäisi se nyt puhaltaa? No joo, taisi olla silleen, että tietysti tuommoinen nopea tilanne, tuomari ei välttämättä huomannut sitä. Ja huomasi sen. En nyt sitten ihan tarkkaan katsonut, että kuinka se levari sieltä kädestä lensi, mutta se on nyt vähän mielikuva, että kohtuullisen helpolla se kyllä lähti. Että olikohan vähän semmoista Wallinheimon levariheittokoulua tai jotakin siinä taustalla. Että ehkä Wallinheimon neuvoo sieltä eduskunnasta käsin salaa Leikkasta. En tiedä kyllä, miksi hän teki se. Mutta... No, sisään Suomen asialla molemmat. No joo, siis Leikkas pelasi kyllä ihan hyvä. Oli kyllä inhottava peli hänellä. Sieltä tuli kyllä niin monta vetoa ja tähän ei kerta kaikkiaan nähnyt. Onneksi paukku ohi ja muut. Ja sitten oli siinä pari gamesaveriäkin. Tosi se ikään kuin se isoin gamesaver oli siinä vaiheessa, tietysti kun peli oli jo... ratkeena, no mutta niin. Jos siitä on se maali tullut, niin onhan siinä voinut vielä mennä tiukille, mutta hyvin selvis Leikkas ja Jatkolasta me ei nyt sitten tiedetä, että mikä hänen tilanne on, mutta eihän Jatkolaa nyt siellä Vaasassa varmaan maalille laitettaisi. Ei varmasti maalille laitettaisi muutenkaan, mutta olisi se nyt kiva lisää tuohon niin kuin rosteri ja vaihtoehto, että sitten on 16-vuotias Kerkola siellä, niin ehkä me toivomme kuitenkin, että Leikkas säilyy terveen ja pitää tasonsa. No se olisi hyvinkin suotavaa, kun muistellaan viime kevään kokemukset, kun Jatkola putosi ja sieltä tuli sitten 49-vuotias varamaalivahti sitten tilalle, niin välillä oli ehkä ihan hyväkin, mutta kyllä meni sitten tosi paljon myös halvahkoja maalle, että ei missään nimessä olisi kyllä kovinkaan pitkälle mestaruutta ajatellen siitä enää edetty, vaikka olisi pelikaan silloin puotettukin. Mutta... No kyllä sillä on eroa, että saako sen kakkosmaalin vaali rauhassa skoutata ja ostaa tavallaan ennen kautta, vai joudutaanko se ostamaan jostain siirtorajan kynnyksillä, että katsotaan ketkä neljä sieltä jostain Alaskan farmiliikasta on saatavilla. Niin kyllähän tuo nyt on ihan eri tason hankinta tämä Leikkasi, kukaanpa olisi arvannut. No itse asiassa olisin. Mä nyt ehkä voinut ihan hyvin kuvitellakin, että Leikkas lopulta joutuu pelaamaan, koska tällaistahan tämä on. Että niin, ikinä ei tiedä, mitä käy. Ja Jatkolan tietysti vähän sääliksi käy, että toinen kevät jo putkeen, kun joutuu näitä tärkeimpiä pelejä katsomaan kotisohvalla. Että, mutta onneksi Leikkas on ollut näin hyvä, kyllä. Että kaikki tuki ja arvostus kyllä sinne suuntaan. Ja sitten jotenkin, että kun katsoo alkukaudesta sitä heilumista, niin en olisi kyllä uskonut, että hän saa niin kuin sen paketin näin tiiviiksi. No onhan se nyt ihan erinäköistä no siellä. No joo, että onko kauha se ipi vai kukaan niin neuvonut vähän silleen, että niin kuin elää nyt ihan 80-luvun tyyliin heilu siellä, että ihan paketti tiukassa. Että... Joo. Kun iso kokonahan mies ei ole... On kyllä ollut todella tasapainoinen kausi ihan niiden ensimmäisten niin sanottujen heilumisten jälkeen. Et siinä sitten tietysti, jos Jatkolla vaikka tervehtyisi, tulisi takaisin, niin se, että hän nyt suoraan hyppää häkkiin tuommoisen tauon jälkeen, niin sekään nyt ei ole ihan niin yksiselitteinen asia. Ja nyt ei tietysti ole mitään mahdollisuuksia minkäänlaisiin harjoituspeleihin tai vastaaviin tässä kesken playoffiin, että kyllä se on sitten siellä harjoituksessa se työtehtävä ja päästävä siihen vireeseen. Että mutta se on niinku ihan selvä tällä Kalpan nykyjoukkueella, että yhteenkään tosi helppoa päästettyyn maaliin ei ole varaa. Että ei tämä meidän joukkue nyt ihan niin hyvä kuitenkaan ole. Ja joka ilta tulee tosi kova vastustaja vastaan. Että kyllä pitää parhaimmillaan olla joka uko joka ilta, jos näistä halutaan voittoja kairata. Mm. No, oikeastaan tästä parista nyt on kaikki sanottu, mitä tässä vaiheessa voi sanoa. Se toinen osa ottelu on sitten tosiaan sunnuntaina kello 17
ne, jotka paikan päälle pääsee, niin good for them. En kyllä itse en mitenkäs, oletko Vaasaan matkustamassa? No joo, kyllä tästä nyt niin kuin sanotaanko, että tämä viikonloppu operoidaan tuosta Jyväskylästä käsiin, että pari yötä siellä olen nyt ja sitten tuota sieltä päiväseltä Vaasaa ja oho. Sitten katsotaan tuossa vähän kesälomia, viime kesäisiä kesälomia pidän maanantaina, että tuota, mihinkä se auto sitten maanantaa aamuna Jyväskylästä suuntaa, että lähdetäänkö kotiin tuonne Etelä-Karjalan suuntaan vai tehdäänkö vielä sitten yksi reissu tässä vaiheessa tänne Kuopioon ja ajellaan sitten pelin jälkeen vasta sinne Venäjän rajalle päin, mutta tuota... Hienohan se, jos tietysti sillä Vaasassakin joku kerta käyvä, mutta taitaa olla liput jo loppu. No on siellä vielä yksittäisiä paikkoja, mutta tota, Vaasassa on sellainen homma, sitten jos meinaatte niitä pääsylippuja ostaa, ne on sitten aika paljon kalliimpia Kuopiossa, ja totta kai ehdottomasti sitten lompakko mukaan. Mutta että... ei yhtä kalliita kuitenkaan kuin siellä Sveitsissä. No ei ihan tota, ei ole ihan 100 € sentään, mutta kuitenkin. Kyllä, vielä viimeinen kommentti nyt sitten tietysti tästä otteluparista, niin kyllähän tuossa toivoisi, että laitettaisiin sunnuntaina homma pakettiin, koska sitten jos ei pitäisi niinku ajatella tietysti eteenpäin minnekään tuleviin sarjoihin, ennen kuin nykyinen sarja on taputeltu, mutta me nyt olemme kannattajia, että me voimme vähän spekuloida tässä, niin se antaisi kyllä jokseenkin paremmat lähtökohdat sitten, koska Ilvesen siltä tulee vastaan, jos tästä jatkoon mennään, niin se on jo niin kuin vastustajana niin kuin huomattavasti mieluisamman tuntunen näin etukäteen, niin se antaisi paljon paremmat lähtökohdat sitten. Saahan siinä vähän lepailla. Ja milloin se puoliväli erä? Se taisi olla keskiviikkona, että tuota, kyllähän se jos menisi tästä tämä Sportsarja Game 3, niin kyllähän siellä on sitten kuluneita ukkoja Nokia-areenan jäällä keltamustassa kyllä, jos keskiviikkona sitten aloitetaan. No se on tietysti playoffi henki, mutta kyllä tuommoinen yksi ylimääräinen huilipäivä, niin se tekisi kyllä hyvää, mutta kyllähän siellä on aivan hirveä joukkue sitten vastassa kanssa, että ovat varautuneet kyllä. Ja ainoa tavoite Ilveksellä tietysti ensimmäinen mestaruus 39 vuotta ja buumi on kyllä päällä siellä. Ja... Mikäpä olisi parempaa kuin pilata heidän bileet. Niin, näinhän se on. Että tuota... Se on, en voi niin kuin parempaa asetelmaa Kalpalle voi toivoa kuin toi, että siinä ei ole mitään, niin kuin, siinä ei ole mitään hävittävää. Että täysin alta vastaan ja asema pelityyli sopii hyvin, niin... Mutta ei mennä asioiden edelle. Joo. Tuota, katsotaan niitä sitten varmaan ensi lähetyksessä tai viimeistään, että kuinka kävi, että miten tässä nyt... No, playoff-huuman keskellä, niin hieman kantaa voitaisiin ottaa myös toiseen asiaan, nimittäin tämän Kalpan toimiston tiedotuspolitiikkaan ja ylipäätään niin kuin toimintaan tässä kevään kiihkeinä hetkinä, niin siellä esimerkiksi jatkoajassa on kovat keskustelut käyty tästä Toni Saksmanin Savon Sanomille annetusta kommentista. Saksmanhan sanoi suora lainaus, mutta pelien jääminen yhteen ei olisi meille katastrofi, minimitavoitteemme on aina olla pudotuspelijoukkue. Kun pelataan 2 voitosta, niin sattumallakin on iso rooli, pystymme taloudellisesti hyvin jatkamaan toimintaamme eteenpäin, jos sattuisi niin, että menestystä ei tulisikaan ensimmäistä kierrosta pidemmälle. Ehkä nyt tuossa jatkoajan keskustelussa ja varmaan keskustelussa muutenkin niin menee 2 asiaa sekaan. Sitten toinen on tämä Kalpan taloudellinen tilanne. Toni Saksmahan on talouspäällikkö tuossa seurassa tai taitaa olla toimitusjohtajan tittelillä myös. Ja hän hoitaa sitä puolta ja tietysti pitää huolen siitä, että plussalle mennään, eikä esimerkiksi niin kuin ole sillä tavalla, että jos ei välierään päästä, niin tulee 300 000 € turskaa. Niin siitä pisteet, että hän pitää taloudesta kiinni ja huolta,
Kuopiossa on surullisia esimerkkejä siitä, kun lähdetään hulluttelemaan. Mutta nyt sitten, että sanotaan niin kuin kauden tärkeimmällä hetkellä tällaista julkisuuteen, niin sanoisin, että aika huono ajoitus ja pitäisi vähän ehkä miettiä, koska tämä on samalla seuran markkinointia ja tässä vaiheessa pitäisi niin kuin innostaa ihmisiä. Niin jos periaatteessa sanotaan tuommoinen kommentti, että ei se nyt oikeastaan haittaa, jos tässä hävitään, että plussatulos tulee silti, niin sanotaanko, että eräs velmiesten jäsen aika hyvin tämän kiteytti yhdeksi lauseeksi, että mistä tässä oikein pitäisi innostua? No, toinen on sitten tietysti tämä ottelutapahtuma, mitä näemme niin kuin tuolla Montussa. Siellä on vaasalaiset haukkuneet Niiralan Montun tunnelma aivan pystyy. Tietysti kun omaa peliä ei kulje, niin johonkin sitä kiukkua täytyy purkaa. Mutta aivan suoraan sanottuna, niin kyllähän tämä on aikamoista tyylitajuutta, mutta soittaa jotakin kasvotonta ja ohimenevää klubimusiikkia ja hissiteknoa, kun siellä pitäisi niin kuin tunnelmaa saada pumpattua. No, nämä hehkuttajat, ikoiset ja muut tietysti tietyllä tavalla tekee sitä heidän työtään, mutta että kyllä tässä olisi niin kuin kalvolla hieman kehittämistä, että miten saadaan ihmiset innostettua tästä keväästä ja sitten miten siellä hallissa, niin kuin, että tämä nyt on vähän tällainen niin kuin nolo tapahtuma Albatrossissa ja tunnelmallinen jääkiekkoottelu, jossa kaikki hoidetaan viimeisen päälle, niin se ei nyt ehkä kumpaakaan ääripäätä, mutta nyt ei oikein niin kuin osaa sanoa, että kummassa laidassa ollaan, niin sanoisin, että kyllä tässä toimiston suhteen ja toimiston kannalta niin olisi vähän kehitettävää. Joukkue siellä kuitenkin tekee niin kuin paiskia hommia ja haluaa voittaa, että mitä mieltä sä oot tästä? No, arvostan kyllä erittäin paljon Toni Saksmanin tekemää työtä, että hän on saanut sen jatkuvuoden tuohon ja Kalpa on vakavarainen osakeyhtiö. Liigassa pelaa tuolla käytännössä keskitasolla, mutta kyllähän se nyt oli ehkä hieman epäonnistunut ajoitus tällä kommentilla, kun pitäisi playoff-huumaa tässä niin kuin luoda, niin en tiedä tietenkään, että millä tavalla se haastattelutilanne siellä sitten on käyty, ja tässä on nyt nostettu vain tämmöinen yksi osa, en ole sitä juttuakaan kokonaisuudessaan lukenut, mutta ehkä se olisi sen kommentin voinut sanoa jossain toisessa kohtaa nyt sitten. Niin. Että aika iso ero, varmaan monet lukivat tämän Jypin omistaja Jukka Seppäsen anteeksi pyynnö, jossa hän pyysi anteeksi näitä ratkaisuja, jotka johtivat Jypin katastrofaaliseen juhlakauteen, mutta kuitenkin niin kyllähän siellä oli todella niin kuin kovat panokset ilmassa, kun puhutaan, että oli valmistauduttu jopa 3 miljoonaa euroa pelaajapudjettiin, ja se sitten nyt tietenkin meni kiville se heidän kausi, että Kalpa on kyllä aivan niin kuin täysin eri tavalla toimiva seura. Että onko tässä se klassinen, aina voisi mennä huonommin? No, varmaan on, että meillä on nämä pari 90-luvun konkurssia alla ja on Suomi-sarjaa ja kaikkea muita ongelmia, ja sitten tuossa 2010-luvun alkupuolella täysin ylikuumeni tuo seura ja isot tappiot sieltä ennen kuin nykyinen toimitusjohtaja tuli ja hän on sitten laittanut taloutta kuntoon. Mutta sitten tietysti jos ajatellaan sille, että tappiota tulee 300 000, jos ei päästä välieriin, niin kyllähän se nyt sitten vastaavasti tarkoittaa sitä, että se joukkue on olisi semmoisessa tilanteessa huomattavasti kalliimpi, ja siellä olisi silloin todennäköisesti vielä laadukkaampia pelaajia, että ainakin niin kuin katsojille tarjotaan siinä viihdettä, että sitäkään me en aina ymmärrä, kun katsojat iloitsevat, että tuli näin ja näin paljon voittoa, niin toisaalta niin siinä on myös sekin puoli sitten, että ja tietyllä lailla Kalpalla olisi ollut varaa panostaa hieman enemmän siihen joukkueeseenkin, jos tulee vaikka 500 000 tai 300 000 plusmerkkinen tulos
Mutta nämä on nyt näitä asioita, että mitä voi nyt sitten pohtia, että mikä on hyvää toimintaa ja missä on kehittämistä. Että itse on kyllä pääsääntöisesti niin oikein tyytyväinen tähän nykymeininkiin, eikä mulla nyt siihen ole semmoista kriittistä sanottavaa. Mm. En kyllä niistä Eminemin, vaikka tämä siellä hoilailee niitä biisiä, niin ne ei kyllä sitten sytytä yhtään, tai jotkut israelilaiset kansantanssit, niin niitä voisi vähän miettiä siellä. Spotifyn suflelista hoitaa sen musiikin tällä hetkellä paremmin, mutta mitä nyt Saksmanin tulee, niin ei se nyt varmaan olisi paljon maksanut, että Saksman olisi vaan sanonut, että no katsotaan ne talouslaskelmat sitten kauden jälkeen ja keskitytään tässä saamaan, niin monttu täyteen vielä 11 kertaa tällä kaudella ja sitten nostellaan pokaali. Että ehkä vähän semmoinen, pitäisi vähän niin kuin viestiä semmoista kunnianhimoa tässä, että vähän niin kuin, että semmoinen perussuoritus ei riitä, vaan me halutaan enemmän ja ihmiset haluaa kuitenkin unelmia ja jotakin, mistä innostua ja ne haluaa ajatella itsensä tulevaisuutta ja syy mennä sinne halliin, että tästä on valitettu ennenkin, mutta tietenkin olisi ehkä myöskin epäreilua vaatia, että kaikki toimisi täydellisesti, että täydellinen maailma on semmoinen, mitä voi aina niin kuin unelmoida, mutta eihän sitä koskaan tule, mutta on tämä nyt parempaa kuin joskus takavuosina, kun jäätiin viidellä peräkkäisellä liigakaudella viimeiseksi omalla liigakaudella. Ja sitten tietysti, jos näitä positiivisia asioita tässä haetaan, niin vaikka nyt tuo yleisömäärä, kun siellä ihmiset ihmettelivät, että miten ei ole 5000 hallissa tällaisessa pelissä, kun oli 4043, niin Kalpallehan tämä oli vasta toinen kerta, kun pelataan nyt näissä niin sanotuissa playoff-karsinnoissa lomarengaspelejä vai mitä sääli playoffia nämä nyt ovatkaan, niin kuitenkin jos katsotaan, että edellisen kerran kun 2016 oltiin mukana, niin molemmissa peleissä oli noin tasan 3000 katsojaa, että nyt tässä on niin kuin 1000 katsojan lisäystä. Kyllä yleisö niin kuin on löytänyt tämän joukkueen myös Kuopiossa nyt sitten, mutta se kyllä painottuu lähinnä näihin kevätkausiin, että runkosarjassa, jos ajatellaan, että se meidän yleisökeskiarvo oli se 3400 ja risat, niin kyllähän se nyt antaisi toiminnalle aika lailla ja tuohon joukkueen rakentamiseenkin aika lailla enemmän potkua, jos se keskiarvo olisi lähempänä edes siinä 4000, että näkisi, että se ei olisi mikään niin kuin ihan mahdoton juttu kyllä, mutta No mä väittäisin edelleenkin, että Kalpalla on puutteita siitä, että ne saa niin kuin ihmiset innostumaan tästä tuotteesta, että ihmisiä ei pidä syyllistää siitä, jos ne ei innostu. Tässä on kuitenkin kilpailevia Netflixejä, on kaikenlaista näin, niin siinä pitää tehdä oikeasti työtä, että saa se Kalpa tavallaan niiden ihmisten elämää, että siinä on tietysti kehittämisen paikka. Se on tietysti kaikkien meidän asia, että ihmisten pitää myös katsoa peiliin ja miettiä, että mitä ne haluaa nähdä täällä, että onko se helpompi jäädä ruudun ääreen tai mikä se nyt onkaan se palvelu. Ja näin, että mun mielestä se on vaan niin kuin semmoinen kaikkien yhteinen asia. Mutta sulla oli vielä toinenkin topiikki nyt tässä sitten. Joudun tässä nyt sitten vielä lähetyksen lopuksi kyllä nostamaan tämän mediassakin paljon esillä olleen asian. Pelaajayhdistys eli Suomen jääkiekkoilijat ry teki tässä viikon alussa kilpailu- ja kuluttajavirastolle toimenpidepyynnön suljetusta SM-liigasta, että pelaajayhdistys vaatii nyt lakiteitse käytännössä liigaa avattavaksi, niin tätä ratkaisua, että se viedään tuonne tällaisen tahon tutkittavaksi, niin en kyllä nyt ymmärrä nyt sitten alkuunkaan noin, niin kuin, että mitä pelaajat tästä nyt sitten hyötyvät, että käytännössä näkisi, että pelaajien etu Suomessa on vakavaraiset seurat ja vakavaraiset työpaikat, niin nyt tässä sitten, jos ajatellaan, että liikaa lähdettäisiin supistamaan ja olisi 10+10 sarja ja seurat joutuu taloudellisiin vaikeuksiin, niin kyllä siellä niin kuin työpaikat pelaajilta häviää, että on kyllä nyt omakohtaisesti herättänyt suurta ihmetystä, että tällaista juttua lähdetään viemään, mutta eipäs minun tarvittaisi kaikkea muutenkaan ymmärtää, mutta
ikävää julkisuutta jääkiekolle tässä, että... No joo, täytyy myöntää, että itsellä en ole oikein vielä lukinut niin kuin mielipidettä tähän, en edes siihen, että miten tuo liiga avaaminen, kannattaisiko se tehdä ja millä tavalla se kannattaisi tehdä. Siis sanotaan, että muutama vuosi sittenhän Kalman kannalta olisi ollut ihan katastrofi, jos liiga olisi aukastu. Mutta nyt sitten niin kuin tässä on monia kysymyksiä itselle, että esimerkiksi, että jos liiga olisi auki, niin menisikö sillä Saipalla sitten yhtään sen paremmin. Ja tämmöisiä asioita. Mikä se sitten olisi se 10+10, että niin. Onko se joku Ruotsin tyyli, niin tässä on monia, mutta sitten tietysti ehkä sulta voisin kysyä, että häviääkö siinä joku, tai mitä siitä haittaa, jos tutkitaan, että onko se kartelli? No siinähän voi tulla sitten niin kuin tällaisia seurakohtaisia seuraamismaksuja, jopa 1,5 miljoonaa per seura. Eli Kalpan kohdalla, jos sitä tuota verrataan siihen Kalpan budjettiin, niin voitaisiin puhua jostain lähemmäksi 1 000 000 eurosta, ja sehän nyt on sitten suoraan pelaajabudjetista kyllä pois, että tämä niin kuin on tässä se asetelma, että me ei niin kuin millään voi niin kuin hyväksyä, että pelaajat on siellä vaarantamassa näitä omia työpaikkoja, mutta pelaajat varmaan tietää sitten, ja Teemu Ramstedt esikuntinen tietää sitten paremmin, mutta itse vaan jotenkin näkisin, että tässä nyt ei ole ihan loppuun asti taas siellä ajateltu, että ehkä semmoiset niinku ruusuiset unelmat ja tämmöinen idealismi siellä kukoistaa, mutta ehkä jatketaan näistä aiheesta sitten muissa ketjuissa niin sanotuilla muilla hyvillä ei viesteillä. Me nyt jatketa. No joo, tuohon pitää vielä niinku se sanoa, että ehkä tässä mikä on itteeni häirinnä, niin on semmoinen niinku selkeyden puute, että tässähän liiga on sen jälkeen, kun liiga suljettiin ja sitten se vähän niinku avattiin, niin tämä on ollut tämmöistä ihme venkoilua, että miksi tämä ei voi niinku myöntää suoraan, että tämä on meidän tämmöinen niinku joka joukkueella osake, ja ne, jotka siihen kuuluu, niin on tässä näin. Ja se ei, esimerkiksi nämä tason mittaukset, missä Kalpakin oli mukana, niin sehän nyt oli niin kuin turhinta touhua, mitä se voi aivan ikinä niin kuin keksiä, että joko rehellisesti se liiga auki, ja sitten katsotaan, että kuka siellä oikeasti pärjää, tai sitten laitetaan se rehellisesti kiinni ja todetaan, että tämä on vähän niin kuin NHL, että ei tänne voi niin kuin jostain pistelien muusta sarjasta yrittää nousta. Tämä on niin kuin tässä, ja sitten päätetään laajennusjoukkueet. Kyllähän se sielläkin toimii. Tietysti no. Siellä käydät, siellä on palkkakatot, ja siellä on niin kuin otetaan mukaan tiesketään Las Vegasia ja muita, mutta tota, se on vähän niin kuin... Lainsäädäntöasiat toki sitten, että joku EU-kuviot on vähän erilaiset ja Suomenkin laki kuin Pohjois-Amerikan Yhdysvalloissa, mutta tietysti niin siitä on kyllä ehdottomasti samaa mieltä sinun kanssa, että liiga on joko auki tai sitten se on kiinni, että ei sellaisia välimalleja, että ne on kyllä ihan surkeita, kuten tämä taannoinen tasomittaus, jossa ei ollut kyllä minkäänlaista ideaa, kun siellä väännettiin Mestiksen kakkoseksi tulleita joukkuetta vastaan, kun ykkönen oli jo lomalla, kun ei ollut älynyt laittaa tuota papereita sitten vetämään. Mutta no se on sitten yksi asia, mikä tässä aika vähän on ollut esillä tässä kuviossa, niin kun nyt ajatellaan, että joukkueet rakennetaan seuraavaksi vuodeksi siellä marraskuussa tai joulukuussa, että vuodenvaihteeseen mennessä ne on jo niinku rakennettu, niin tämä yhtälö, että sitten jos liigakarsinat ratkee vaikka sinne huhtikuun puolen välin tienoille, niin kaikki pelaajat ovat tehneet sopimuksen seuraavaksi kaudeksi seuraaviin joukkueisiin, että millä se mahdollinen nousijajoukkue sitten pelaa, että mistä se repii ne äijät, millä sitä pelataan, niin tähän ei ole ainakaan minulla minkäänlaista vastausta, mutta ehkä me jatketaan niissä toisissa hyvissä viesteissä tästä. Hyvillä viesteillä toisissa hyvissä ketjuissa, joo. Kyllä. No, tässä on nyt aika lailla pankki tyhjänä, koska Kalpasport käytiin läpi ja sitten kaksi tällaista hyvinkin poliittista aihetta saatiin vielä pakettiin. Niin katsotaan nyt sitten, mitenkä työt ja muut antaa periksi, että palaillaanko ennen finaaleja vai sitten vasta mestaruuden jälkeen. Niin, Stanley Cupin jälkeen. Jes, kiitoksia. Kiitoksia, hyvää yötä.